Maantie 132 on valtatien 3 moottoritieltä Vantaan Luhtaamäeltä, Nurmijärven Klaukkalan ja Röykän sekä Läyliäisten kautta Lopelle johtava seututie. Nurmijärvellä Klaukkalan tie toimii noin 17 000 asukkaan Klaukkalan taajaman sisääntulotienä. Klaukkalan keskustassa tie on pääkatumainen ja palvelee maankäyttöä. Klaukkalan tie kuuluu myös joukkoliikenteen laatukäytäviin. Lähes kaikki Klaukkalan joukkoliikennelinjat kulkevat Klaukkalan tien ja taajamakeskuksen kautta. Nykyinen Klaukkalan tie kulkee Klaukkalan keskustan tiiviin taajamarakenteen sisällä estäen maankäytön täysipainoisen kehittämisen. Liikenne nykyisellä Klaukkalan tiellä on ruuhkautunut. Tien liikenneturvallisuus on huono ja sen välityskyky on jo nykyisin käytössä lähes kokonaan. Ruuhkautuminen on siirtänyt liikennettä alemmalle tieverkolle, mistä aiheutuu ongelmia muun muassa jalankulkijoille ja pyöräilijöille. Ruuhkautuminen hidastaa myös joukkoliikenteen sekä elinkeinoelämän kuljetuksia. Alueen väestön kasvaessa ja maankäytön kehittyessä Klaukkalan tie tulee ruuhkautumaan entisestään. Klaukkalan maankäyttö ei voi kehittyä toivotulla tavalla, mikäli joudutaan tukeutumaan vain nykyiseen tiehen. Klaukkalan ohikulkutien tiesuunnitelmavaihetta on edeltänyt muun muassa yleissuunnitelman laadinta vuonna 2005 ja sen tarkistaminen vuonna 2012. Ohikulkutien päälinjausvaihtoehdot ovat olleet nykyisen tien parantaminen, Palojoen vaihtoehto sekä Lamminsuon vaihtoehto. Lisäksi ohikulkutiellä on ollut useita eri linjausvaihtoehtoja muun muassa Ripatin kohdalla. Lamminsuon sekä välittömästi Klaukkalan taajamarakenteen pohjoispuolelle sijoittuva linjausvaihtoehto on todettu liikenteen, talouden, maankäytön sekä ympäristön kannalta esillä olleista vaihtoehdoista toteuttamiskelpoisimmaksi. Ohikulkutien toteuttamiseen on varauduttu alueen kaavoituksessa. Ohikulkutien linjaus luo edellytykset asutuksen laajenemiseen Klaukkalan osayleiskaavan mukaisesti pääosin Luhtajoen pohjoispuolisille alueille. Tällöin tuleva asumisen sekä työpaikka-alueiden maankäyttö voi tukeutua ohikulkutiehen sekä erityisesti uusiin Luhtajoen tien ja Lamminsuon eritasoliittymiin. Vantaan puolella ohikulkutie liittyminen luo hyvät liikenteelliset edellytykset taajamatoimintojen mahdolliselle laajentamiselle tulevaisuudessa. Ohikulkutie rakentuu valtatien 3 ja Numlahden välille sijoittuen Klaukkalan taajaman ja Aittakallion-tien väliseen maastokäytävään noin 7,5 kilometrin pituisena. Tie liittyy nykyiseen Klaukkalan tiehen Numlahdessa. Ohikulkutiehen kuuluu muun muassa 4 eritasoliittymää, katu- ja liittymäjärjestelyitä sekä meluntorjuntaa. Uusi ohikulkutie sijoittuu paikalleen luontoa kunnioittaen ja mahdollisimman vähän asutusta häiriten maankäytössä sille varattuun tilaan. Tielinjaus sijoittuu pääsääntöisesti metsäalueille, mutta Klaukkalan taajaman kohdalla se sijoittuu taajamarakenteen välittömään läheisyyteen. Tien suunnittelussa on huomioitu nykyinen ja tuleva maankäyttö, ekologisuus, ympäristön suojelu sekä laadukas väyläestetiikka. Tien suunnitteluun ovat sisältyneet luontoselvitykset, jotka ovat ohjanneet ratkaisuja. Ohikulkutie liittyy valtatiehen 3 linjauksen itäpäässä Lamminsuon eritasoliittymässä, joka on Klaukkalan pääliittymä moottoritielle. Ohikulkutie rakennetaan ensivaiheessa yksiajorataiseksi koko matkalla. Tien teknisissä ratkaisuissa sekä maankäytön suunnittelussa on varauduttu 2-ajorataiseen tiehen Lamminsuon ja Luhtajoen tien eritasoliittymien välillä. Moottoritielle rakennetaan liikenteenhallintajärjestelmä Luhtaanmäen eritasoliittymästä aina Nurmijärven kirkonkylän eritasoliittymään saakka. Hämeenlinnan tie liitetään ohikulkutiehen Metsäkylän eritasoliittymässä 2-kaistaisen kiertoliittymän sekä rampin kautta. Liittymäratkaisut mahdollistavat erikoiskuljetusten kulkemisen Hämeenlinnan tien suuntaisesti. Liittymän yhteyteen sijoitetaan liityntäpysäköintialue, joka palvelee sekä Hämeenlinnan tien että moottoritien suuntaisen joukkoliikenteen käyttäjiä. Ohikulkutien linjauksessa ja ratkaisuissa luontoon liittyvät arvot ovat vahvasti mukana. Muun muassa ekologinen käytävä Metsäkylän tien yhteydessä, pieneläinten kulun mahdollistavat putket koko tien matkalla sekä liito-oravien kulun mahdollistavat hyppypaikat. Tie sijoittuu pääsääntöisesti rakentamattomille metsäalueille ja peltojen liepeille, mutta toteutuessaan mahdollistaa uutta maankäyttöä. Näistä tärkeimpänä on Luhtajoen tien eritasoliittymä, josta toteutuessaan tulee Klaukkalan taajaman pääliittymä ohikulkutielle. Eritasoliittymä kytkee Klaukkalan uuden toteutuvan katuverkon ohikulkutien kautta tieverkkoon.
Liikennemelua torjutaan nykyisen ja tulevan maankäytön mukaisen asutuksen kohdilla tehokkailla, pääsääntöisesti meluvallein toteutettavilla melusuojausratkaisuilla. Melusuojauksia toteutetaan kaiken kaikkiaan yli 4 kilometriä. Rakenteellisten melukaiteiden ja aitojen arkkitehtuuri on yleisilmeeltään hillittyä ja värimaailmaan sovitettu Klaukkalan taajaman teemaväreihin. Kirkkotien eritasoliittymä liittää Mäntysalon, Haikalan ja Ripatin alueet uuteen ohikulkutiehen. Kirkkotielle rakennetaan uusi parannettu linjaus aikaisemmista suunnitelmavaiheista poiketen ohikulkutien ali. Tämä mahdollistaa tiejärjestelyiden paremman sopivuuden ympäristöönsä. Nurmijärven kunta parantaa ohikulkutien rakentamisen yhteydessä kirkkotietä aina ohikulkutieltä Ketunkallioon saakka. Tällä parannetaan muun muassa jalankulun ja pyöräilyn olosuhteita ja turvallisuutta merkittävästi. Kirkkotien eritasoliittymän yhteyteen sijoittuu ylijäämämaiden sijoitusalue sekä maastonmuotoiluita, jotka viimeistellään maisemoinnilla ja istutuksilla ympäristöönsä sopiviksi. Ohikulkutien länsipäässä tie sijoittuu metsä- ja peltoalueille, joissa tien korkeusasema on suunniteltu huolellisesti ympäristöönsä sopivaksi. Tie ylittää ojapainanteita, joiden yhteydessä on mahdollistettu pieneläinten kulkutien poikki pieneläinputkin. Sudentullin ja sähköaseman liittymät mahdollistavat myös tulevan maankäytön liittymisen ohikulkutielle. Ohikulkutien linjauksen länsireunalla tie liittyy nykyiseen Klaukkalan tiehen. Aittakallion tie ja Klaukkalan tie liitetään ohikulkutiehen porrastetun kolmihaaraliittymän kautta. Nykyinen Klaukkalan tie muuttuu ohikulkutien rakentamisen myötä sekä maankäytön kehittymisen mukaisesti Nurmijärven kunnan hallinnoimaksi yksityistieksi ja kaduksi. Tämä mahdollistaa Klaukkalan tien kehittämisen tulevaisuudessa Klaukkalan keskustan pääkatuna maankäytön ehdoilla. Uusi ohikulkutie parantaa Klaukkalan alueen liikenneverkon sujuvuutta ja turvallisuutta merkittävästi. Tiejärjestelyt mahdollistavat Klaukkalan keskustan kehittämisen ja laajentamisen sekä työpaikka- ja yritystoiminnan lisäämisen ohikulkutien vaikutusalueella. Logistisesti joukkoliikenteen ja elinkeinoelämän kuljetusten toimintavarmuus paranee merkittävästi, ajatellen ohikulkutietä osana koko pääkaupunkiseudun liikenneverkkoa.